Oi tää Rock'n'Roll XD plus tänään on joku toinen pelaamassa. Eli Peruna XD. Nyt hän pelaa sitten netissä. Ja täällä on joku muukin pelaamassa. Ja pistä, että tappakaa toisianne. Jollekin olette. Tai et sinä ikinä ole. Tulee ehkä pelata jossain vaiheessa tietsikalla. Kun saan vaan minun hiireni. Tulee ehkä pelattu hiukan Star Warsia. Kokeilen ensin. En videoiden parissa, vaan sitten ehkä videoiden parissa. Kun on hiukan oppinut jotain. Nähdään pian. Noin. Nyt sitten pienen tauon jälkeen. Erittäin pienen. Peruna XD pyysi, että miksen minä kuvaa. Minäpähän rupea kuvaamaan. Ja hänellä on yhden täällä kytäperä. Ja kyttä! Missä siellä oot? Tule jo. Vai oletko suurimuspoliisi? Et ole näköjään vai? Häh? Mä turhan näköjään kirkas. Kirkas. Näyttö. Ui saatana. Tää nyt saattaa vähän lyhyt video. Koska on vähän turhan kirkas näyttö. Ei näy kovin mitään karttaakaan. Ei edes. Vaikka nähdään ensi videossa tai jotain sinne päin.